lui Satana. Ehi, Satana! Sä Fleetari tää moro, hei nyt on pakko sanoa, haista jätkä paska, miks et sä palauttanut sitä mun ferkkuu? Mitä sä kehtaat sillä toisten autolla ajaa tuolla pitkin kyliä, vois pikkuhiljaa satana palauttaa sen takasi? Voi vittu mikä jätkä, jos ei se ala näkyy tuo mun pihalla, niin jumalauta sun Satsumalle käy jotain. Tai mitä sillä nyt vois edes käydä, kun satanan paska se koko vitun auto. Tuo nyt jumalauta takaisin se ferkku, saatana. Satana. Fleetari, ei tää moro! Mitä vittua sä nyt niinku teet? Sä et oo...
tarjoaa Daimon kauppa Alivistantien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa. Se on Fleetari, ei tää moro! Perkele! No terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Mutta nyt on sellainen juttu, että joku pistää mun